Joo, kiitos. Ja iltapäivää kaikille. Aiheena on ensin HPV-rokotukset suojaavat monelta eri syövältä. Aikaisemminhan tämä ohjelma aloitettiin lähinnä kohdunkaulan syöpää ehkäisemään, mutta painopiste on nyt tässä viestinnässä tänä syksynä siirtymässä kokonaistautitaakkaan entistä enemmän. Näitä muita syöpiähän ei löydetä seulomalla, eli rokote on niiden ennaltaehkäisyssä ehkä vieläkin tärkeämpi. Ja rokote estää syöpiä sekä tytöillä että laumasuojan välityksellä jonkin verran myös jo pojilla, vaikka poikien rokotusohjelmaa vielä ei meillä ole. Ja rokotuskattavuus koko alakouluohjelma huomioinen on nyt noin 72%. Tämä on australialaisten dia, heidän vastaava organisaatio kuin mikä THL on Suomessa, niin he tosiaan markkinoi tällä tavalla rokotetta vuonna 2007 huhtikuussa, kun se tuli rokotusohjelmaan. Ja heillä oli tämmöinen mainoslause, että vihdoinkin joku hyvä uutinen syövästä. Ja tosiaan he kutsuivat tätä ohjelmaansa silloin, niin kuin mekin olemme alussa kutsunut ja monet muut maat, niin kutsuivat sitä ihan kohdunkaulan syövän torjuntaohjelmaksi. Mutta tosiaan Australiassa itse asiassa pojat on rokotettu jo useampi vuosi ja heillä tosiaan nykyään estetään jo myös muitakin syöpiä. Ja niin tosiaan meilläkin, mutta kannattaa muistaa, että kohdunkaulan syöpä kuitenkin on näistä HPV-rokotuksilla ehkäistävistä syövistä yleisin. Sen taustalla on käytännössä aina HPV-infektio, joka on oireeton ja ohimenevä, ja noin 10% se pitkittyy ja voi syntyä syövän esiasteita. Ja kohdunkaulan syöpään sairastuu noin lähes 170 naista vuodessa. Tätä lukuahan me on nyt korjattu ylöspäin näiden uudempien syöpätilastojen valossa. Ja kohdunkaulan syöpää hoidetaan leikkauksella, sädehoidolla ja solumyrkyillä ja 5 vuoden elojäämisennuste on noin 66%. Ja kohdunkaulan syöpään kuolee Suomessa yli 50 naista vuodessa. Että tämä edelleen kaikki tällaisenaan pitää tietenkin paikkansa. Ja kohdunkaulan syövässä kannattaa kuitenkin muistaa, että se syöpä tosiaan on vain pieni osa sitä tautitaakkaa, jonka tämä HPV aiheuttaa. Eli rokotusohjelma tehoaa juurikin siihen infektioon, jolloin pystytään estämään myös ne syövän esiasteet, ne aikaisemmat vaiheet, plus sitten se, että sitä infektion paranemista seurattaisiin. Esimerkiksi jos seulonnassa on jäänyt infektio ja lievä esiaste kiinni, niin sitten sitä on kehotettu seuraamaan uudella näytteellä ja niin edelleen. Niin tämä rokote on ainoa, joka teho tähän alkuvaiheeseen, eli poistaa myös tuon ensimmäisen tuon lilan huipun tuosta, eli tuon HPV-infektion. Tämä kuva on taas Yhdysvalloista ja se on heidän vastaavan laitoksensa kuin THL-materiaalia. Ja siinä näkyy nyt oikein hyvin, että tämä vedenpinnan päällinen jäävuoren huippu, niin siellä on se kohdunkaulan syöpä. Ja siinä sanotaan, että se on vain pieni osa tätä tautitaakkaa kuitenkin, tämä kohdunkaulan syöpä. Noin 10 800 tapausta vuosittain löydetään Yhdysvalloissa. Ja sitten sen alla tämä keskikohta tätä jäävuorta, niin siinä on juuri ne syövän esiasteet, kohdunkaulan syövän esiasteet ja siihen liittyvä tautitaakka. Eli heillä on noin 300 000 tämmöistä vakavaa esiastetta vuosittain. Ja sitten täällä jäävuoren alaosassa on sitten vielä nämä muut syövät, eli siellä on penissyöpä, muut naisten sukuelinten syövät, peräaukon syöpä ja sitten alempana pallona siellä on tämä pään ja kaulan alueen syövät. Ja nyt tästä voi jo verrata, että Yhdysvalloissa tällä hetkellä tämä pään ja kaulan alueen syövät on yleisempi syöpä, ovat yleisempiä syöpiä yhdessä kuin kohdunkaulan syöpä. Eli se painopiste siellä on jo muuttunut näihin muihin syöpiin tavallaan. Osaksi siksi, että kohdunkaulan syöpää tietenkin on seulonnalla ennaltaehkäisty. Mutta joka tapauksessa HPV:n aiheuttama tautitaakka on paljon muutakin kuin kohdunkaulan syöpä. HPV-rokotuksella ehkäistään infektiota, joka voi johtaa syöpään, niin ehkä sellainen asia, mikä kannattaa muistaa, että syöpää aiheuttamaan kykenevien tyyppien, eli niiden high risk, eli juuri näiden tyyppien, joista me olemme kiinnostuneet, niin niiden aiheuttamista infektioista luonnontilassa yli 30% on pidempiä kuin vuosi.
Ja sitten 10% on ne, jotka jatkuu yli 2 vuotta. Eli kyse on aika pitkästä infektiosta, jonka aikana sitä tietenkin pystyy myös levittämään eteenpäin. Ja ehkä toinen tämmöinen uudempi asia tässä on, että rokotteella on pystytty nyt ensi kertaa oikeastaan osoittamaan viime aikoina, että pystytään ehkäisemään syöpää. Aikaisemmin, kun tehotutkimukset tehtiin, niin pystyttiin estämään vakavia esiasteita. Ei voitu odottaa niissä rokotteen tehotutkimuksissa, että joku saisi syövän, koska syövän saaminen kestää yleensä useita vuosia. Ainakin runsas 5 vuotta, on tässä HPV:ssäkin lähempänä ehkä 10 vuotta. Mutta nyt on näitä ensimmäisiä tutkimustuloksia siitä, että rokotettu, kun on verrattu samanikäisiä rokotettuja ja rokottamattomia, niin rokotetuilla on vähemmän syöpää. Ja nämä tytöt on, joista tämä suomalaisjulkaisu on, niin nämä on osallistuneet silloin aikanaan rokotetutkimukseen. Eli estetään infektiota, mutta nyt ollaan varmoja, että pystytään myös ehkäisemään syöpää. No sitten näistä muista syövistä. Tässä on meidän uutta viestintämateriaalia, tällainen kuva, ja sillä halutaan nyt viestittää, että siinä rokotteesta hyötyvät sekä miehet että naiset. Molemmilla on näitä syöpiä, ei pelkästään ole enää tyttöjen juttu. Ja sitten mahdollisesti tulevaisuudessa rokotetaan myös tyttöjä ja poikia. Tosiaan HPV aiheuttaa nykytietämyksen mukaan useita erilaisia syöpiä. Ja tässä on tämmöinen kuva, mikä on aikaisemminkin meidän materiaaleissa ollut. Siinä on erilaisia syöpiä. Ensin nuo vihreät tuossa ylhäällä on niin kuin syöpiä, jotka esiintyy molemmilla. Sitten nämä punaisella alueella olevat on syöpiä, jotka esiintyvät naisilla ja sitten, tai naisilla esiintyvät ja sitten sinisillä on miehillä esiintyvät. Mennään näihin vähän tarkemmin. Mehän selvitettiin tätä tautitaakkaa Suomessa ja siitä on tämän vuoden alussa annettu tämmöinen loppuraportti, eli istui tämmöinen iso työryhmä, joka otti selvää, paljonko näitä syöpiä Suomessa on ja miten niitä hoidetaan ja paljonko elinvuosia olisi tällä rokotusohjelmalla säästettävissä ja niin edelleen. Ja tarkempia tietoja näistä kaikista syövistä löytyy siitä raportista. Se on tuolla meidän verkkosivulla ihan täysin avoimesti luettavissa, mutta mä näytän tässä nyt joitain löydöksiä tästä työryhmän työstä. Eli kuinka suuri osuus kustakin syövästä on HPV:n aiheuttamia esimerkiksi pään ja kaulan alueella? Tässä on nyt tämä pään ja kaulan anatomia ja esimerkiksi tuo nielu, se jaetaan 3 osaan, on nenänielu, suunielu ja alanielu, sitten on kurkunpää, suuontelu on tuossa merkattu vihreällä ja sitten nenä- ja sivuontelot. Ja nyt tämä työryhmä kävi läpi paljon kirjallisuutta siitä, että kuinka paljon näillä kullakin alueella olevista syövistä on HPV:n aiheuttamia. Nenänielussa ja alanielussa se on noin joka 5. suuontelossa niin myös ja kurkun päässä hiukan vähemmän. Sitten suunielun alueella tuolla yleisesti niin myös noin joka 5. eli 19%. Mihinkä tämä HPV-virus kaikista mieluiten menee, niin on just tämä kielen tyviosa ja nielurisa. Ihmisen nielussa on samantyyppisiä kudoksia kuin mitä esimerkiksi kohdun kaulalla on sellaisia junktiokohtia, johon tämä virus pääsee helpommin kiinnittymään ja siellä se aiheuttaa syöpiä sitten enemmän. Eli ei kaikki pään ja kaulan alueen syövät, mutta suurin piirtein tämmöinen osuus niistä syövistä on HPV:n aiheuttamia. Lisäksi tuolla nenä- ja sivuontelot, siitä ei olla aivan yksimielisiä, kirjallisuus ei ole ihan yksimielistä siitä, että onko sillä HPV:llä siellä roolia, mutta varmasti jonkinlainen rooli on, mutta tämmöistä 27% yleisyyttä sieltä nyt esitetään, mutta kun kotimaisia laskelmia tehtiin siitä, kannattaako rokote ottaa rokotusohjelmaan esimerkiksi pojille vai ei, niin tätä nenä- ja sivuontelua ei otettu kyllä huomioon, koska ajateltiin, että se tieto ei ole vielä niin varmaa. Entä muissa syövissä? Kuten äsken sanoin, niin kohdunkaulan syövissä HPV on aina, se on sen syövän aiheuttaja. Ja sitten muualla naisten genitaalialueella se on noin 40% syövistä.
peräaukon syövistä lähestulkoon kanssa aina ja penissyövistä 40%. Ja sitten mahdollisesti virtsarakojen ja ruokatorven syövissä on ajateltu, että noin 10%. Näistä syövistä löytyy HPV-virusta, mutta esimerkiksi ruokatorvessa osa on sitä mieltä, että se voisi olla vain tavallaan semmoinen kontaminaatio, että se itse infektio olisi ylempänä ja sitten se vain löytyisi siitä syöpäkudoksesta, kun sitä haetaan. Mutta sitten toisaalta sieltä myös löytyy markkereita siitä, että tämä virus on siellä aktiivinen. Et silloin pieni osa myös näistä kahdesta syövistä on HPV:n aiheuttamia ja siten voisi olla HPV-rokotteella ehkäistävissä. No, kuinka yleisiä nämä syövät sitten on, että kuinka paljon näillä rokotteilla voidaan syöpää ehkäistä, niin tässä on pään ja kaulan alueen syöpien ilmaantuvuuskäyriä. Ja siitä nyt ei kannata ehkä niin muuhun keskittyä, mutta siinä on tietysti kaksi käyrää, jotka menee siellä kovasti alaspäin, kun on tämä aika on vuodesta 1957 vuoteen 2016 eri jaksoja. Ja nämä alas menevät syövät on huulisyöpä ja kurkunpään syöpä, joissa on paljon muita tekijöitä. Auringonvalo, esimerkiksi kun on ollut paljon ulkotöissä, niin auringonvalo aiheuttaa huulisyöpää ja kurkunpään syövässä tietysti tupakointi on kaikista tärkein. Mutta sitten nämä ylös menevät syövät, suu, ontelo, suunielu, nielurissa kielentyvi ja muusu, suunielu, niin nämä on juuri näitä, joita nyt liitetään HPV:hen. Eli niiden käyrät on nousevia. Ja ne lisääntyy tällä hetkellä. Yhteensä syöpärekisterin mukaan esimerkiksi vuonna 2015 niin on 840 alueen syöpää, joista suusyöpiä 400, nielusyöpiä 200 ja kurkunpääsyöpiä 100. No sitten penissyövän ilmaantuvuus. Tässä on eri vuosilta vuodelta 2000-2015 Suomen syöpärekisteristä näitä tietoja ja esimerkiksi vuonna 2016 todettiin noin 34 uutta penissyöpää. Peräaukon syövän ilmaantuvuus miehillä ja naisilla, siinä on käyrät taas vuodesta 2000 vuoteen 2015. Ehkä vanhojen miesten peräaukon syövän ilmaantuvuus vähän noussut, muuten tuommoista vaihtelua. Ja Suomessa todetaan vuosittain noin 50 peräaukon syöpää. Ja virtsarakon syöpää, näitä on selvästi enemmän miehillä. Ja niitä todetaan Suomessa vuosittain noin 1290, eli paljon. Että jos tästä 10% on HPV:n aiheuttamia, niin niitäkin on silloin noin 130. Ja ruokatorven syöpä vuosittain noin 300-400 tapausta, 351 tapausta esimerkiksi vuonna 2016 syöpärekisterin mukaan. Eli tällaisia ovat nämä syövät, mihin HPV:tä tällä hetkellä liitetään. Aikaisemminkin on teille näytetty sitä, että kohdunkaulan syöpä, vaikka me teemme paljon sen ehkäisemistyötä seulomalla, papanäytteen ja HPV-testein, niin fertiili-ikäisten naisten kohdunkaulan syöpä on lisääntynyt viimeisenä vuosikymmeninä koko ajan. Ja tuossa on se huippu tänään, kun se 2006-2010 tiedoissa se huippu oli tuommoinen matalampi, ja nyt kun on otettu uudemmat 2011-2015 syövät, niin sillä selvästi on noissa nuorissa ihmisissä tuommoinen piikki. Eli fertiilikäisten naisten kohdunkaulan syöpä lisääntyy, juuri tämä, mikä HPV:hen on, joka HPV aiheuttaa. Ja tosiaan sama on nyt näissä suunielun syövissä, jotka myös, joista ainakin noin puolet on niitä HPV:n aiheuttamia. Että kun tässä on nyt mukana sekä nielurisa että kielentyvi, jotka erityisesti liittyy HPV:hen. Tässä on vain yksi taulukko, mistä näkee, millä tarkkuudella näitä on sitten haettu eri syöpätyyppien vuodeosaston hoitojaksot. Esimerkiksi vuonna 2015 kaikki vuodeosastohoitojaksot, päiväkirurgiset toimenpiteet, päivystyskäynnit ja ajanvarauskäynnit on laskettu tässä työryhmässä ja tällä tavalla arvioitu, että onko se rokote tarpeellinen ja tuleeko siitä, paljonko siitä tulee hyötyä, paljonko säästetään elinvuosia ja niin edelleen. Eli tätä, näiden muiden syöpien osalta on viime aikoina Suomessakin tehty paljon tätä tutkimus- ja selvitystyötä. Ja sen takia tämä painopiste tässä ohjelmassa nyt siirtyy sitten myös näihin muihin syöpiin. Että me sanomme, että HPV-rokotteella estetään useita erilaisia syöpiä.
No sitten mitä uutta oli siinä, kuinka hyvin rokote toimii? Yhä edelleen aina välillä kysytään, että miksi Suomessa nyt käytetään tätä kaksivalenttista rokotetta, kun siinä ei ole, kun ei kaksi tyyppiä. Me aina sanomme, että se rokote on kyllä rakennettu kahdesta tyypistä, HPV-16 ja 18, mutta sillä on selvä ristisuoja näitä läheisiä sukulaisiaan 31, 34, 45 vastaan esimerkiksi. Ja tuossa näkyy näiden tyyppien yleisyys kohdunkaulan syövissä, eli 16 on yleisin siellä, 18 toiseksi yleisin, ja juuri nämä sukulaiset, lähisukulaiset, osaksenkin takia varmaan, että ne on lähisukulaisia, niin ne myös on ärhköitä syövä aiheuttajia, ja sen takia ne on siinä heti seuraavaksi yleisimpinä. Et kohdunkaulan syövässä se jakauma on jotenkin tämän näköinen, ja näissä muissa syövissä HPV-16 on selvästi yleisin. Eli nyt voidaan sanoa, että HPV ehkäisee, tämä rokote, tämä kaksivalenttinenkin rokote ehkäisee noin 90% niistä syövistä, niistä HPVn aiheuttamista syövistä Suomessa. Ja tässä uudessa materiaalissa, mitä nyt kannattaa tilata ja mitä voi tilata, niin näitä eri syöpiä nyt sitten luetellaan enemmän, eikä pelkästään vaan näitä kohdunkaulan tai naisten genitaalialueiden syöpiä. Ja tässä oli tämä esitys.